No niin, nyt olemme Kengurun saarella, mutta olemmekin katselemassa hyllykkeitä tuossa. Yksi makailee, mutta nyt pitäisi olla täällä rannassa enemmän. Mutta esimerkiksi tuolla hiekalla taitaa olla yksi. Siinä on seuraava merileijona. Se ei ole ainakaan aamuverkko. Vähän käänsi itseänsä ja jatkoi uniin. Tästä kulmasta näkyy kuonokin. Tässä on se mikä ekaksi näkyy. Kiivennyt tuon dyynin ylös ja ihan voipunut siitä. Toivottavasti kuuluu videolle tämä ääni, se on hauska puhuta. Kuuluttaa kuin loppisuun. Opas kuvaili tätä paikkaa hylkeiden makuuhuoneeksi. Ollaan kylässä hylkeiden valtakunnassa. Huikavaa hiekka. Hiekka jalkojen alla antaa periksi. Meri ja taivas melkein saman värisiä. Hankala erottaa horisontti. Huonon kohti aurinkoa ja sitten ollaan liki pitää liikkumaan. Sillä on harja niskassa. Se ei ole turkiseläin, vaan karvoeläin. Ja siitä harjaksesta on tullut tämä nimi, meri